Hei, Raikurinen 2B:n hissi. Oho, kynnystä on vähän taas. Juu, 5. kerros. Mä lopetin tuon edellisen vähän lyhyen, kun sieltä tuli porukkaa taas. Tällainen lampu vähän sirisee. Keltaa sininen väritys. Hälytys ja 6. Almetsliiren 1980 VS5808. 4 henkilöä tai 325 kilogrammaa. Jäikö kynnys? No totta kai jäi. Näissä on kyllä tämä kynnysongelma. Peili on. Tapion hissi on tämän huoltaja. Oho, kynnystä jäi taas. Että tämän suhteen tätä hissiä ei voi kehua, että siihen voi kompastua tietysti, jos siinä on kytmys, mutta muuten ihan kiva. Mutta ei se tämä pahin mahdollinen kynnys, mikä voi jäädä. Koo. Lopetetaan tämä hissi tänne. Hei hei.